Sulla on pöydällä siinä matemaattinen tehtävä. Luepa se ääneen. Jussin uusi polkupyörä maksoi 150 euroa. Jussi maksoi siitä itse 1/3 ja mummo puolet. Loput jäi isän maksettavaksi. Kuinka paljon isälle jäi maksettavaa? Mitä sinun täytyy tässä tehtävässä ratkaista? Kuinka paljon isä maksoi uudesta polkupyörästä? Mitäs tietoa sulla on? Polkupyörä maksoi 150 euroa. Jussi maksoi siitä itse 1/3 ja mummo puolet. Mitä sinun täytyy ensimmäiseksi laskea? Kuinka paljon Jussi maksoi polkupyörästä? Tee siitä lasku. Ja laske se. Mitä sinun täytyy seuraavaksi laskea? Kuinka paljon mummo maksoi pyörästä? Tee siitä lasku. Ja vastaus. Ja mitä sinun täytyy selvittää tässä tehtävässä? Kuinka paljon isä maksoi polkupyörästä? Miten ratkaiset tämän lopullisen ongelman? Miten teet siitä laskun? Lasken 50 plus 75 ja se on 100. Tee siitä lasku. Ja paljon saat vastaukseksi. Oletko jo ratkaissut ongelman? En. Miten ratkaiset lopullisesti ongelman? Miinuslaskulla. Kuinka? Lasken 150 miinus 125. Laske. Ja mitä saat vastaukseksi? 25. Kuinka vastaat tähän tehtävään? Isälle jäi maksettava 25 euroa.